minkä takia minä en koskaan saa rahaa soskusta, vaikka kaikki toiset saa. Minä haluan ostaa kalliota. Minä haluan markan. Olkaa hyvä. Minä haluan takan. Olkaa hyvä. Minä haluan telkkarin. Olkaa hyvä. Minä haluan pesää. Olkaa hyvä. Minä haluan... Olkaa hyvä. Kautta likaisten palli. Ne minun vittuun ihan palaat. Kautta likaisten naisten pikkupillut ovat kevytmielistä joukkoa. Ne eivät ollenkaan välitä pikkulinnista, niin kuin esimerkiksi pikkulinnut. Kyllä minä kerran meinasin lentää kampakasta. Minä olin ottanut monta päivää siitteriä. Kuinka maalla? Tätä ohjelmaa minä pelkään pannaan pois. Ja tätä toiselta kanavalta tulee. Postimerkki perseeseen ja ulos tahan. Mitähän koheltamista tuokin nyt sitten on? Joskus minä ajattelen, että pitäisi perustaa sellainen seksikerho. Sen nimi olisi Perkerho, ry. Perre tarkoittaa, että pannaan perseeseen. Mitäs minä nyt oikein puhun? Nythän minä alan taas puhua niin kuin kiltit otukset. Vittu! Hyvä Ahtialan Jukka, Juhtialan Akka. Jos olet siellä kuuperseressä, haluaisin sen verran seppottaa lasmaa tiettyä tapahtumaa, joka tapahtui vuonna 666 lastentarhan hiihdoissa. Sinä perkele menit ja kumsit ipoon jo monta päivää, mutta nyt sukseni ovat hukassa ja olen kusessa. Olen penis, milloin tahansa vain olen käytettävissä kyllä, Ari täti. Sinä lastentarhasi Vari, joka luulit, että minä söin sen sinitar, vaikka se olit sinä. Minä joudun sinitarvaan. Saatana.